Muutamia ajatuksia tässä Jumalan sanasta. Jos kuitenkin unohdin toivottaa äsken tervetulleeksi, niin teen sen nyt. On hienoa, että olette tulleet rukouskokoukseen. Sillä rukouskokous on se, jossa me voimme muuttaa asioita. Herra ne muuttaa, mutta se on se, missä me voimme olla Jumalan kanssa sellaisessa yhteistyössä, että jotain todella tapahtuu. Mä oon monasti miettinyt, että mihin ihmeeseen se Jumala tarvii meidän rukouksia. Koska sanotaanhan, että hän tekee tahtonsa mukaan asioita ja kuka voi häntä estää ja niin edelleen, niin mä en ole löytänyt mitään muuta sellaista, voisiko sanoa tällaista syytä siihen asiaan kuin sen, että Jumala haluaa, että mekin ollaan mukana. Yksinkertaisesti. Kun sehän on sellainen asia, että muistan lapsuudestani, niin siellä isoisän heinäpellolla mekin oltiin ja me velipojan kanssa nyt kovin iso se panos ollut siihen asiaan tai perunan nostotalkoissa oltiin ja istutustalkoissakin ja muistaa vaarivainaa, niin se vielä vähän opetti, että kuinka perunan istutus tapahtuu, että minkälaisille väleille ne tulee, ettei ne tule liian tiheään eikä taas liian harvaan. Se oli sinänsä hassu juttu, että se näytti, että se on hänen saappaan mitta, niin en mä millään voinut sitä pyytää, että anna se saapas tänne. Ei mun saapas ollut lähellekään sellainen. Piti kuitenkin heittää vähän arviostaan. Kapula poikina sitten oltiin velipojan kanssa, kun seipäille pantiin heinään. Niin olihan se niin kuin kiva olla mukana ja jotain pientä tehdä. Ja kyllä se sellainen asia on, että tässä Jumalan maailmoissakin niin me ollaan semmoisia mukanaolijoita.
Kyllä me yritetään olla jotain isoa välillä. Mutta jos ei Herra huonetta rakenna, niin turhaan rakennettu laivaan. Näin se on. Mutta tähän rukoukseen, että tähänkin Jumala on halunnut meidät mukaan. Ja sen takia pitäisi rukoilla Jumalan tahdon mukaan ja Jumalan hengessä ja totuudessa, niin sitten me ollaan vähän niin oikealla jäljellä. Mä oon lukenut tässä nyt Mooseksen lakia henkilökohtaisessa Raamatun-luvussa. Mä oon oikein paneutunut siihen nyt. Sieltä nousi sellainenkin ajatus sitten, mikä Pietari oikeastaan laittaa tähän, että tällä tavalla hän lainaa sieltä erästä kohtaa. Muuten Pietari, jos hänen kirjettään lukee, niin se on oikeastaan vain rivi lainauksia Vanhasta testamentista. Muutamalla sirjessä. Ne vaan on, kun meidän kääntäjät ei ole ensikin niin halunneet tai eivät ole ymmärtäneet tätä yhteyttä Vanhan ja Uuden testamentin välillä, niin ne kun kääntää eri tavalla sen saman asian Vanhaan testamenttiin kuin Uuteen testamenttiin, niin se niin kuin häviää vähän se yhteys siitä. Ja toinen asia on se, että taas apostolit siteerasivat yleensä, kun ne liikkuvat kreikankielisessä maailmassa, niin sen kreikankielisen käännöksen mukaisella tavalla näitä. Jälleenkin vähän se on erilainen kuin se hebrealaisen tekstin mukaan. Mutta tässä nyt kuitenkin Pietari kirjoittaa ensimmäisessä luvussa, ensimmäinen Pietarin kirja. Tämä on tätä kotiinpäivätoa, kun Paavali on mun kaima. Täällä vaikka jakeesta 14 jakeeseen 16. Niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, jossa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut, tulkaa tekin kaikessa vaelluksessanne pyhiksi. Ja sitten se on se siteeraus Vanhasta testamentista. Sillä kirjoitettu on, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Ja tätä mä oon viime aikoina ihan omalla kohdallani ajatellut tätä pyhyysasiaa ja pyhitysasiaa ja sitä, minkälainen mä oon Jumala edessä siinä suhteessa. Olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä, sanoo Herra. Niin, en tiedä kuinka pyhinä itseänne pidätte. Useimmiten tuntee sen toisen puolen itsestään paremmin. Mutta joka tapauksessa näin Pietari kirjoittaa. No sitten kun tätä siteerausta mä ajattelen, kun se on 103. Mooseksen kirjasta, niin tuon nyt esiin sen, että mitenkä Uusi liitto ja Vanha liitto tässä asiassa eroaa, että mikä on pyhyyttä. Niissä opetuksissa, mitä Mooses opetti ja mitä Jeesus opetti, niin on suoraan sanoen ihan valtava ero. Jos me katsotaan sitä 3. Mooseksen kirjaa nyt tässä ensi alkuun hiukan ja sieltä mä otan vähän johdannon tähden ja vähän kauempaa. 3. Mooses ja 10. luku että tiedetään mistä tuo Mooses puhuu. Niin täällä sanotaan näin jakeesta 10, niin pappeja kehotetaan, että tehdäkseen erotuksen pyhän ja epäpyhän, saastaisen ja puhtaan välillä,
ja opettaakseen israelilaisille kaikki ne käskyt, jotka Herra on heille Mooseksen kautta puhunut. Toisin sanoen tämän Mooseksen lain eräs tarkoitus oli opettaa israelilaisille pyhän ja epäpyhän, saastaisen ja puhtaan välisen eron. No nyt sitten kuitenkin, kun se sitten lähtee tätä asiaa opettamaan, niin seuraavaksi hän puhuu siitä, mitä kaikkea israelilaiset sai syödä. Toiset ruuat olivat puhtaita, hebreaksi kosher, ja sitten toiset ei, ne oli i-kosher. Mä en niitä lue, mutta täällä on pitkä luettelo erilaisista eläimistä, mitä passasi syödä. Niitä oli siis muitakin kuin se kuuluisa sika. Sika tokikin oli se pahin, niin että hurskas juutalainen ei edes käytä hebrean kielen sanaa hazir, sika, vaan sanoo, että davaraher, se toinen asia. Ettei osaa sanoa sitä sanaa. No, joka tapauksessa, kun hän sitten lopettaa nämä kaikki opetukset siitä, mitä sopii syödä ja mitä ei, niin hän jakeessa 44 sitten sanoo, tai Herra puhuu, sillä minä olen Herra teidän Jumalanne, pyhittäkää siis itsenne. Ja tässä on se siteeraus, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Älkää saastuttako itseni koskemalla mihinkään näihin, tässä nyt sanotaan niihin viimetteeksi oli puhuttu pikkuelävistä, että niitä ei sovi syödä. Eikä niiden raatoihinkaan koskea. No nyt sitten tähän, voi sanoa näin, että lain tarkoitus oli opettaa ylipäätänsä, että on olemassa pyhää ja epäpyhää. Mutta koska silloin ei ollut mahdollista syntyä uudesti ylhäältä. Raamattu sanoi, että uudesti syntyminen oli mahdollista vasta Jeesuksen ylösnousemisen jälkeen. Koska se on uutta elämää Kristuksessa. Niin sitten sen tähden Mooses joutui, tai Jumala Mooseksen kautta keskittymään tällaisiin ulkoisiin asioihin. Että juutalaiset, meillähän tänä päivänäkin kuulkaa on sen asian tavallaan niin kuin vanki, että ne keskittyy niihin ulkonaisiin asioihin. Mutta sitten kun Jeesus tuli ja hän lähti opettamaan tätä samaa asiaa, että mikä on saastaista ja mikä on puhdasta ja mikä on epäpyhää ja mikä pyhää, niin hän lähtee aivan eri linjoille. Kun Mooses puhuu ruuista, niin Markuksen evankeliumin 7. luvussa kerrotaan sieltä jakeesta 14 luen ensin. Hän kutsui taas kansan tykönsä ja sanoi heille, kuulkaa minua kaikki ja ymmärtäkää, ei mikään, mikä ihmisen ulkopuolelta menee hänen sisänsä, voi häntä saastuttaa. Vaan mikä ihmisestä lähtee ulos, se saastuttaa ihmisen. Ja hän jatkaa jakeessa 18. Niinkö ymmärtämättömiä tekin olette, ettekö käsitä, ettei mikään, mikä ulkoapäin menee ihmiseen, voi häntä saastuttaa. Sillä se ei mene hänen sydämeensä. Ja nyt tullaan sille uuden liiton alueelle. Vanhassa liitossa oltiin ulkonaisissa asioissa. Uudessa liitossa mennään syvemmälle, sydämeen asti. Se ei mene hänen sydämeensä ja sitten hän sanotaan näin, niin hän sanoi kaikki ruuat puhtaiksi. Ainoa poikkeus sitten on, että älkää syökö verta, mikä apostolien teon 15. luku määritteli pakanoille, että se on se ainoa asia syömisistä, mitä pitää ottaa huomioon.
Ja sitten jatkaa, että mikä ihmisestä lähtee ulos, se saastuttaa ihmisen, sillä sisäistä ihmisten sydämestä lähtee. Hän lähtee mielenkiintoisesti, Jeesus on pahat ajatukset. Koska sitä ainakin itse on joutunut sen asian eteen ja Jumala edessä vääntämään siitä, että minkälainen mun ajatusmaailmani on. Mitä sieltä lähtee? Sydämestä lähtee pahat ajatukset. Sitten lähtee haureudet, varkaudet, murhat, aviorikokset, ahneus, häijyys, petollisuus, irstaus, pahansuonti, Jumalan pilkka, ylpeys, mielettömyys. Kaikki tämä paha lähtee sisästä ulos ja saastuttaa ihmistä. Kun vanha liitto puhuu saastumisesta, niin puhuttiin ruuista. Uudessa liitossa puhutaan sydämestä. Ja siinä on järkyttävän iso ero. Mutta kyllä se vanha liitto oli järkeenkäypä siinä, että se niin kuin taottiin selkäytimeen asti, että on olemassa pyhää ja epäpyhää. Ja nimittäin menkää tuonne pihalle kyseleen, niin siellä on ihmisille, ei niille ole mikään pyhää. Eikä niillä ole mikään saastaistakaan, kaikki käy. Nyt uudesti syntyminen hän antaa sitten mahdollisuuden sydämen tilassa tapahtuviin muutoksiin. Sehän on sydämen tilan muutos. Minä annan teille uuden sydämen ja uuden hengen, minä annan teille sisimpänne. Määritteli tämän asian jo Hesekielin kautta Jumala. Ja sen tähden Jeesus sanoi Nikodemukselle, että sinä olet Israelin opettaja, etkä tiedä mitä on uudesti syntyminen. Että se on, hän oli siellä jo selitetty Hesekielin kirjassa. Ja on kyllä muuallakin. Ja se kuitenkin on vasta tavallaan niin kuin oven avaus siihen pyhyyteen, tämä uudesti syntyminen. Sillä se ei vielä tuota, sanotaan nyt, täyttä pyhyyttä, jos se kohta sitä ei tässä nyt ehkä saavuta meistä kukaan, mutta se on kuitenkin vasta alku. Ja meidän pitää sekin ymmärtää. Sillä sanoohan Raamattu hebrealaiskirjeessä, että pyrkikää rauhaan kaikkien kanssa ja pyhitykseen. Sillä ilman sitä ei kukaan ole näkevä Herraa. Pyrkikää pyhitykseen. Se on niin, että vain Jumala voi meidän sydämissämme vaikuttaa pyhyyttä. Että ei se pyrkiä pyhitykseen mitenkään voi tarkoittaa sellaista asiaa, että me yritetään kaivaa sitä tältä jostain itsestämme. Sieltä se on väärä paikka itse. Paavali käsittelee pyhitysasiaa ensimmäisessä Tessalonikalaiskirjeessä Tessalonikalaisille ja luetaanpa vaikka 1 Tessalonilaisten 3, 12, 13. Ja teille Herra antakoon yhä enemmän ja runsaammin rakkautta toisianne kohtaan ja kaikkia kohtaan, niin kuin meilläkin on teitä kohtaan. Vahvistaaksensa teidän sydämenne nuhteettomiksi pyhyydessä. Meidän Jumalamme ja Isämme edessä meidän Herramme Jeesuksen tulemuksessa, kun hän tulee kaikkien pyhiensä kanssa. Vahvistaakseen teidän sydämenne nuhteettomiksi pyhyydessä. Tämä on jotain, mitä Jumala haluaa tehdä meidän elämässä. Vahvistaa meidän sydämemme nuhteettomiksi pyhyydessä. 1800-luvun lopulla kristikunnassa oli ollut suuria herätyksiä aikaisemmin. Amerikassa Fennin ja Moodin suuret herätykset, miljoonia ihmisiä oli tullut uskoon. Englannissa
samaten oli suuret herätykset olleet. Ja sitten 1800-luvun loppupuolella syntyi niin sanottu pyhitysliike. Oltiin tyytymättömiä siihen, että näytti, että vaikka oli ollut suuret herätykset ja paljon ihmisiä oli tullut uskoon, niin se pyhityselämä oli jäänyt lapsen kenkiin. Mä luulen, että me ollaan aika samassa tilanteessa. Ja niin alettiin puhua pyhityksestä, pidettiin jopa sellaisia, niitä sanottiin retriiteiksi, eli tällaisia vetäydyttiin johonkin porukalla etsimään Herraa ja rukoilemaan ja tutkimaan sanaa ja tavoitteena, että pääsisi pyhityksessä pitemmälle. Itse asiassa helluntailiike syntyi näistä pyhitysliikkeistä, koska ymmärrettiin, että se pyhitys ei totisesti etene, ei ole Pyhä Henki toimimassa. Ja siinä sitten tuli sivutuotteena, mä sanoisin näin kielillä puhuminenkin, että se pääasiallinen ajatus alun perin oli se pyhitys. Vahvistaakseen teidän sydämenne nuhteettomiksi pyhyydessä. Voi että se maistuu hyvälle tuo sana. Eiks vaan? Ja silti vähän huolestuttaa. Mitenkään tässä omalla kohdalla tämä asia, eikä vaan ihan vähän huolestuttaa. Mua huolestuttaa paljon. Joo. Koska siis vain Jumala voi vaikuttaa tämän asian. Et hän vaan voi sinne meidän sydänten maailmoihin saada aikaan jotain. Niin siksi nyt palaan siihen, mistä lähdin liikkeelle, rukoukseen. Meidän tulisi rukoilla omasta puolestamme ja toisten puolesta, että pääsisimme vahvistetuiksi sydämissämme nuhteettomiksi pyhyydessä. Ja mä ajattelen, millainen sellainen seurakunta olisi kaan. Se olisi poikkeuksellinen. Se olisi hyvin poikkeuksellinen seurakunta, sillä sellaisista asioista ei juuri, ootteko kuullut montakin saarnaa tästä aiheesta? Minulla on se joukkoaikoina. No, aikoinaan on se oikea sana. Aikoinaan, joo. No, kun me käydään rukoilemaan, niin muistetaan toisiammekin ja seurakuntaa ylipäätään. Mulla on sellainen ajatus ja näkyy, että jospa tämä olisi sellainen seurakunta, joka on evankelioiva seurakunta, lähetysseurakunta ja pyhyyttä kohti kilvoitteleva seurakunta. No nyt, ennen kuin mennään rukouksiin, mä kerron tässä näitä tulevia tapahtumia. Ensinkin meillä on huomenna se koulutuspäivä kello 18, jossa vähän opetetaan kokouksen sisällöistä ja vetämisistä ja yleensä millainen kokouksen pitäisi olla. Sillä siinäkin on omat lainalaisuutensa. Raamattu ne opettaa. En minä, vaikka mä oonkin äänessä. Sitten perjantaina aamurukous 10 ja olkkari-ilta kello 18. Ja sitten ensi sunnuntaina on Ilosanoman ilta kello 17. Minun paras kaverini Petri Nurminen on silloin täällä
joka tekee työtä saavuttamattomien kansojen keskuudessa. Siinä on oma yhdistyksensä, jossa mäkin olen hallituksessa mukana. Ja tavoitteena on ensinnäkin täällä, että täällä Suomessa seurakunnat ottaisi sellaisen nimikkokansan, joka on saavuttamaton. Ja meillä on ne huntsipit, vaikkei me tiedetä niistä yhtään mitään, mutta kun Herra tietää, niin niitä nyt muistetaan tänäänkin. Petri ja tuolta Auramaan helluntai-seurakunnasta Harri Lampinen lähtee tuossa sitten piakkoin Mongolian perukoiden perukoihin. Viimeksi kun ne oli, niin täytyy ratsastaa välillä porollakin, että pääsi sinne. Nyt kuulemma tämä paikka, mihin nyt menee, niin ei tarvitse poroa. Mutta niillä on poroja siellä, niillä ihmisillä. Ja tervetuloa silloin myöskin kerätään uhri tähän Mongolian lähetystyöhön. Siellä on siis kansoja, pienehköjä kansoja tosin, joiden keskuudessa ei tiedetä olevan ketään uskollista. Ja nämä on tämän Petrin näky ja mäkin on siinä mukana. Ja ensi viikon tiistaina Raamattupiiri Hans Borgman on sitten silloin. Sitten seuraavana sunnuntaina on meillä, tai jo lauantaina, on vierailemassa Olavi Eskola. Lauantaina on Raamattutunnit 29.3. kello 15, kello 17 ja väliajalla tarjollaan kahvit. Ja sitten sunnuntaina on Ilosanoman ilta kello 17. Ja tällaisia pieniä kutsulappuja on olemassa tuossa pöydällä. Näitä ei ole tarkoitus jakaa postilootaan, vaan henkilökohtaisesti. Jos haluat, että tänne tulee. Viimeksi kun Olavi oli täällä, niin mä muistan, oli tosi mäkelät rukoukset. Muistetaan rukouksin myös nyt tässä, kun kohta käydään rukoilla. No nyt kysyn sitten, että onko teillä jotain rukousaiheita akuutisti, jota haluatte, että tuodaan tässä esiin. Niin, kertokaa. Siellä Hanssilla on heti. Leena Kainulainen olen hänen kanssa ollut yhteydessä puheen, että Unto on nyt sitten sairaalassa Yksissä siellä urologisessa osastossa hän on joku tulehdus. Sitten hän oli makautettu sit siellä ensiavussa pitkän aikaa, kun vesikellomaisia rakkoja on tullut hänen ihoon sitten ja hänen jalat ei kestä. Et Leena oli niin murheissaan kuin ikinä voi kukaan ihminen niin olla. No sitä se ensiavus nykyään on. Joo. Hän Leenan toive oli, että Unto jalat kestä, että hän pääsisi kotia siellä. Aamen. Jalat ei ota kuulemma alle yhtään tällä hetkellä. Muistetaan Untoon. Oliko muita? Anu heti oli, ja sitten oliko Marja-Leena seuraavana? Joo, mulla on pari kiitosaihetta. Ensinnäkin hänellä oli hankala hammasvaiva ja pitkän hoitojakson jälkeen niin se on nyt kunnossa se hammas. Ja toinen on se, että mulla on ollut sitä ahdistusta tosi pitkään ja nyt on, niin näyttää, että olisi valoa tunnelin päässä. Niin, sä vähän näytätkin siitä. Aamen. Joo, Marja-Leenalla oli. Mulla on kiitosaihe, kun sunnuntaina iski taas Flimmerin päälle, mutta se päättyi eilen, että kiitos Herralle. No oli se aika pitkä. No 2 päivää vaan, mutta se on kestänyt yleensä viikon tai yli. Nyt se kesti vain 2 päivää. Kiitos Herralle. No niin. Oliko muuta? Siellä on ensin oli Jarmo ja sitten ja sitten työstä. Joo, me nimiset ollaan nyt vähän semmoisessa mankelissa, kun tuo meidän perheen keskimmäinen sisaruskatraasta Satu on ollut semmoinen oikein terveyden perikuva ja hän oli 25 kilometrin hiihtolenkillä ollut tuolla Lapissa ja sitten kävi sillä lailla, että tuli hiihto-onnettomuus ja siitä seurasi niin paha juttu, että todennäköisesti joudutaan täältä jostain kaulan tai täältä hartiaseudulta ehkä leikkaamaan ja Satu itse, kun hän tätä asiaa esitti, niin hän oli niin täynnä uskoa,
että rukoilkaa, että ei jouduta leikkaamaan, että hän uskoo, että Herra ilmestyisi tässä asiassa. Selvä. Joo. Mutta muistetaan saman tien sun isää myös Joo. ja äitiä, Joo. eli Jarkkoa ja Annaa. No sitten oli siellä. Mulla olisi myös pari kiitosaihetta. Eli kiitos Herralle, niin mun veljen hammaslääkärireissu sujui viimeksi oikein hyvin. En ole pyytänyt sihteisirukousta, mutta olen itse rukoillut sen asian puolesta. Ja sitten sain sille toimintaterapialle jatkoa. Selvä. No sitten oli siellä Kyösti. Sellainen rukousaihe, että mä tarvisin vaimoa. Jaha. Aika selkeä rukous. Koko Jumalan tahdolla. Kimmo! Totta, Kai se on kyllä totta. mieltä. Kyllä. Niin. Sä oot Kimmo oikeassa. Joo. Satu. Ei kun Satu. Joo, mulla oli vielä semmoinen, oli tuolla OG-ryhmässä, eli Original Group, eli tämmöinen kristillinen toipujayhteisö, niin sinne oli antanut Jeesukselle itsensä tämmöinen Risto, mutta että hän kärsii vaikeista päihdeongelmista edelleen. Joo, muistetaan. Näitä tämmöisiä on, jotka mutta mä voin kertoa teille, että älkää menettekö koskaan toivoa kenenkään kohdalla. Mä uskon, ettei toi pahastu, vaikka mä kerron, niin Suomessa on eräs erittäin paljon Jumalan käyttämä saarnaaja ollut, joka tuli uskoon Turun baptisteissa, mutta uransa teki helluntai-puolella Markku Kuokka. Siunattu veli. Mutta sen ensimmäiset muutamat vuodet oli tosi rämpimistä. Niin että mä jo ajattelen, että tuleeko tästä mitään. Mutta sitten se yhtäkkiä vaan lähti. Kiitos Jumala. Jumala on käyttänyt sitä miestä paljon. Esimerkiksi ollessaan Kajaanissa, niin yhtenä aina vuotena seurakuntaan tuli yli 70 jäsentä. Ei se, joillakin se alku saattaa olla tahmeen. Marja oli 8 vuotta. Niin oli joo. Ja sielläkin oli hyvä aika. 30 vuosittain kasvu. No niin, Kimmo. Se on sen verran vielä nyt, kun tässä on näitä käynyt seurakunnassa ihmisiä, jotka haluavat ottaa uskon askeleelle, mennä kasteelle ja liittyä seurakuntaan, että Jumala vaikuttaisi heidän sydämessä, että tämmöiset saisi toteutua. Aamen. Joo, muutamia ihmisiä ilmoittanut halunsa tällaisen. Ja sitten sieltä vankilastakin on yksi henkilö tulossa ja tälleen. No niin, sitten. Ai niin, Ernalla oli. Niin, mulla on kiitosaihe. Mun erittäin hyvä ystävä, niin kenen kanssa tuli vähän, kun tulin uskoon, niin oli jäänyt vähän asioita. Nyt hän on tullut uskoon tuolla Vestaalaisesta. On ollut myös pitkään Mainoksella. Nyt on mennyt takaisin, löytänyt vaimon sieltä kautta ja sitten takaisin sinne ja vetänyt myöskin kaksosveljen mukaan. Ja maanantai juteltiin aika hyvältä näyttää. No niin. Pidemmän paljon. Selvä. Nyt käydään rukoukseen ja sitten mitä muuta laskeutuu sydämelle, niin antakaa tulla vaan. Joo Jeesus, kiitos. Joo, kunnia Jumalalle. Hans voi vaikka aloittaa. Kiitos sinulle Jeesus Kristus. Taas olemme tässä tulleet sun kasvoillesi eteen. Ja tiedän, että sä olet korvan luonnon, sinä kuulet. Ja iloitsemme siitä, että sä vastaat myös rukouksiin juuri sillä tavalla, kun se on parasta. Siihen hetkeen ja niissä asioissa, Herra Jeesus Kristus. Me saamme täysin olla tietää sen, että sinulla on hyvää tahtoa ihmisiä kohtaan, Herra Jeesus Kristus. Ja kun tahtos tapahtuu. Ja me saamme tuoda asioita sinulle tiedätä, me saamme anoa ja uudestaan anoa. Sä käskät olkaa kestäviä rukouksesta, Herra, ja anna meidän olla. Me saa rukoiltiin jo alkurukoukset olla, että voimme rukoilla hengessä ja totuudessa, Herra, sinulla. Kiitos ja ylitys. Ja ensinnäkin mä kiitän tästä seurakunnasta, mä kiitän siitä vanhemmista, mä kiitän kaikista jäsenistä ja tästä opetuksesta tänään, mitä me tänään saatiin tästä taas kuulla, Herra. Kiitos siitä, että
annat vaan omsia hienoja helmiä meille kerta kerran jälkeen. Kiitos ja ylistys. Ja anna niiden todella painottua meidän sisimpään. Meidän tuottaa hyvää hedelmää siellä ja ymmärrämme, Herra, kyse on sydämestä, eikä ulkoisista muodoista, Herra Jeesus Kristus. Kiitos siitä. Kiitos. Ja mä tuon nyt entistä Unton. Mä olen Unton ja Leenan tuntenut monta vuotta ja olen katsonut Untoon kanssa ollut liikunkin joskus, kun hän oli hyvässä vielä paremmassa kunnossa silloin ja oli jotenkin pieni ystävyyssuhdekin oikein. Jotenkin toisiamme ymmärsimme, että huumori, mitä Untolla on, niin oli helppo ottaa kiinni. Mä pyydän auta nyt hän siellä sairaalta niitä vesikelloja sinne itselle, kun hän on makautettu eikä liikutettu ollenkaan. Ja kiitos siitä, että jalat ei kestä. Tulehduskin on vielä meneillään, ei ole parantunut ja jalat kuulemma Leenaan. Niin murheissaan tästä asiasta, että kosketaan Untoa, Herra, oikein parantavalla kädellä, Herra. Ja anna Leenalle rauhan sydämen tästä asiasta, että hän voi elää rauhassa tämänkin asian kanssa. Tässä oli monia pyyntöjä, niin Anun kiitokset siitä, että hänen pojan hammashomma on hoitunut ja Kristus. Ja kiitos siitä, että kaikki oli niin puhe oli niin, että sitä ei vaan miettimättä, ei kaikki ole vielä kuunnellutkaan. Kiitos siitä, että sä olet kuullut nämä kaikki ja ne on ihmiset, jotka ovat muistavat rukouksen. Kiitos ja ylistys läsnäolosta. Aamen. Kunnia Jumalalle, halleluja, kiitos. Ylistys, kiitos. Ja kiitos taivaallinen Isä, että me saadaan kiittää, ylistää, palvoa, Herra. Sinua, joka olet, Herra, hyvä, halleluja, Jeesus. Kiitos, Herra, että sinä olet ollut uskollinen kutsuja, Herra. Vaikka, Herra, me olemme olleet, Herra, kaikkia muuta kuin uskollisia, Herra. Mutta sinä olet, Herra, ollut uskollinen, Herra. Laupias ja armahtavainen, Herra Jeesus, meitä kohtaa, Herra. Herra Jeesus, sinä olet, Herra, sellaisen tien kulkenut, Herra, jossa, Herra, ei ollut, Herra, maine tai kunnia tarjolla, Herra, vaan oli, Herra, tappurainen tie, Herra Jeesus. Ja se vei, Herra, ristille, Herra, jossa, Herra, siellä Golgata keskimmäisellä puulla, halleluja, Jeesus. Sinä, Herra, sovitit meidän, Herra, kaikki syntivelkamme, rikoksemme ja sairautemme, Herra. Ja me saamme olla, Herra Jeesus, uuden liiton, Herra, väkeä tänä iltana, Herra Jeesus, täällä, Herra Jeesus, liiku oikein täällä ostolaumasi keskellä Jumalan parissa tänä iltana, Herra. Ja pyydämme oikein, Herra Jeesus, täällä on niin paljon rukousaiheita, Herra, ja muistamme oikein tätä Untoakin, Herra Jeesus, oikein, Herra, ja se hänen, Herra, oliko Leena vaimoa, Jeesus. Kiitos, että sä oot, Herra, ruumissa tämänkin kaiken sairauden, Herra, kantanut, Jeesus. Ja me julistetaan, Herra, terveyttä, halleluja, Jeesus, sinun pyhässä nimessä, Herra Jeesus. Jeesus, ja käskemme sairauden voimien väistyä Jeesuksen nimestä, ja ne väistyy, halleluja, Jeesus. Kiitos. Kiitos, Herra, että olet myöskin meidän Satu jo nuorena kutsunut taivaan tielle, Herra. Olet kuljettanut, Herra, vuosikaudet Satua, Herra, taivaan tiellä, Herra, ja Herra, hän on saanut olla terve, Herra, ja nyt sattui tämä ikävä hiihto-onnettomuus, Herra. Kiitämme, Herra, siitä uskosta, joka Satulle antanut, että hän, Herra, usko, että, Herra, kun, Herra, ihmiset rukoilee, Herra, niin hän välttää tuon leikkauksen, Herra. Kiitos, Jeesus, Herra. Kiitos, Jeesus, että sinä olet ennen kaikkea hänenkin kohdalla, Herra, tuo alkaman työsi, Herra, vievä hyvän päätöksen, Jeesus. Sehän on tärkeintä, Herra, ja me saamme kiittää, että myös tämän tähden, Herra, sinä, Herra, hänetkin vielä, Herra, täysin, Herra, parannat, Herra, tuosta, Herra, ettei jää mitään, Herra, Jeesus, hermonatoihin, ei niinkään, Herra, mitään, Herra, me kiitetään uskossa tuosta, Herra. Kiitos, Jeesus, sä liikut tänä päivänä, Herra, Pyhän Hengen voimassa, halleluja, täällä, Herra, käyt, Herra, penkkiriviltä penkkiriville, Herra Jeesus, paikasta paikkaa, Herra.
Sinä olet Herra Jeesus täällä, Herra, meidän keskellä. Mä vaikka sinua näen, mutta me saamme kiittää, Jeesus. Sinä, Herra, tahdot, Herra, siunata Jeesuksen nimessä. Kiitetään, amen. Kun tässä on sairaiden puolesta rukoiltu, niin Herra, tuomme sen Saavalaisen Matinkin, Herra, sun eteen. Ja kiitos, että saamme, Herra, taistella, Herra, emmekä luovuta häntä pois vielä, Herra, vaan Herra, uskomme, että sinä voit hänet täysin parantaa sitä syövästä. Ja Herra, on tässä niin kuin ihan lähikokemuksiakin niistä, kuinka sä oot syöpäsairaita parantanut, Herra. Kiitos, ylistys ja kunnia. Kosketa Mattia tänä päivänä. Ja Jeesus, kiitos, halleluja, että sä voit siunata sitä Kristiinaakin niin, että se alssikin paranee, Herra. Jeesus, me pyydetään, kun ei ole mä ainakaan kuullut edes koskaan alssista kenkään parantuneen, että sinä voit, halleluja. Näytä kunniasi, Herra, tuossa tuon hyvän sisaren kohdalla. Halleluja, kiitetty olkoon nimesi, Jeesuksen nimessä. Halleluja. Astalamani ja kavidekko, pyssälämäni ja paikallinen Isä, tuo se arvo, että me olisimme niitä, jotka uudistavat ensin maljan sisäpuolella, mistä elämä lähtee. Anna Herra sydämissä olla Kristus elämää. Kiitos Pyhä Henki, että sinä luot uutta, Herra. Herra, ei ole yksin tuo, mitä minä Kyöstille sanoin, vaan se on kaikille meille, että me voisimme taipua Jumalan tahtoon. Meillä on yksi se voimakas oma tahto, Herra. Puhun kokemuksesta, niin tiedä mistä puhun, että Pyhä Henki vaikuta sinä meissä tahtomista ja tekemistä. Me voisin nöyryttyä sinun väkevän kätesi alla. Pääsimme kokemaan Jumalan siunausta ja mä kiitän Isä, että me olemme seurakuntana saaneet kokea sitä viime aikoina ja varjele seurakuntasi, Herra, kaikilta niistä vaaroista, mitä Herra Raamattukin, Herra, varoittaa seurakuntaa, että me olisimme rukoileva ja valvova sisaria ja veljiä, jotka Herra pidävät, Herra, sen oman astiansa puhtaan. Siunaa Paulia ja anna voimia. Anna vanhemmistovelille viisautta. Mä kiitän jokaisesta seurakunnan jäsenestä. Kiitos Isä, että se joukko on vielä sen suurun, että joka aamu kun mä rukoilen, niin mä muistan jokaisen nimeltä, mutta ehkä se tästä jossain vaiheessa vielä lisääntyikin, niin menee aamusta ilta, mutta nyt on Herra siunattua aikaa ja siunattua kasvien elämäksi. Anna oikein heille sellainen halu seurata Kristusta. Halleluja. Isä, haluaa siunata Niemisen Jarkkua ja Anna. Aamen. Kiitos Jeesus. Halleluja. Auta heitä. Ja Isä, sä näet Mimosa tyttösen ja Sara tyttösen, jotka sairastavat Herra. Sellaista sairautta, jos et sinä kättäsi ojenna, niin Herra, ne on haasteellisia. Me rukoilemme, että sinä autat näissä hetkissä ja saamme myös Israelia siunata. Amen. Halleluja. Toivottaa rauhaa. Siunaa Rantasin perheessä. Halleluja. Markusta Avikalle ja Samuelin Saara tyttöstä ja anna tapahtua Jumalan niin. Kiitos Jeesus. Amen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Joo, Herra, kiitos. Kiitos, että sä autat sitä Ristoa, Amen. joka on löytänyt sinut, mutta kamppailee edelleen tuon päihdeongelman kanssa. Joo, Auta häntä pääsemään siitä riippuvuudesta ja pääsemään palvelemaan sinua ja olemaan sinun lapsesi. Auta Eimiä ja auta häntä löytämään myöskin takaisin kotiin ja pelasta hänet niistä hänen elämänsä vaikeuksista, mitä hän nyt ehkä kamppailee. Että hän saisi elämänsä järjestykseen ja kaikki tulisi hyväksi. Ja siunaa Karia ja Mantua ja anna heidän päästä tänne. Anna heidän päästä perjantaina tuonne Olkkariin ja anna heidän antaa rukoilla itsensä puolesta ja anna heidän päästä
päästä seuraamaan sinua. Aamen. Totisesti. Halleluja. Kiitos Isä tuosta nuorisotyöstä. Kiitos, että toit 7 taas viimeksi. Toit Tuuka myös. Kiitos siitä, että siunat väkevästi jokaista heitä. Amen. Rukoillaan todellakin, että me saataisiin nähdä niitä uudesti syntymisiä. Tulisi nyt eikä myöhemmin. Nuorisoelämys. Anna Herra Ernolle ja Salmikulle paljon viisautta johtaa sinun luoksesi, sinun voimasi. Sitä me pyydetään ja saadaan täytyy pyhällä hengellä todella jatkuvasti Herra. Jokainen meistä Herra. Kiitos Herra, että autat meitä. Ilman sinua ei pärjätä tuosta. Ei voi tehdä mitään ilman sinua. Sitä me pyydetään. Sinä Herra johdat meitä, annat sen viisautta ja voimaa. Kunnia, kiitos ja ylistys. Kiitos Herra jokaisesta seurakunnan jäsenestä. Näytät jokaiselle sen oman paikkansa. Näytät jokaiselle voimaa niistä tehtävistä, mitkä olet heille antanut, Herra. Amen. Kiitos, että sinä annat, kun me pyydetään kiitoksen kerran ja uskotaan saamaan, niin se on tapahtunut. Kunnia Jumalalle. Jeesus. Monet tiedät, Herra, jotka nyt on viime aikoina täällä käynyt, eikä ole vielä Herra sun tytö tullut, ja jos on tullut, niin ei oikein kunnolla päässyt Herra sisään. Sä tiedät, Herra, Kaisan Jeesus, siunaa häntä Jeesus. Auta Herra oikein, kutsu niin, että hän tulee Herra. Tule oikein sisään Jumalan valtakunta, saa uudesti syntyä. Siunaa Herra Jussia ja Miraa, auta ja vahvista Jeesus rakasta. Herra, kiitos, että sulla on voima, Herra, ja sä tahdot, sun tahto, että jokainen Herra pelastuu. Ja Herra, sitä, joka sun tykö tulee, sä et heitä ulos, Herra. Puhu sä sydämelle, Herra, että mikä on, Herra, mitä pitää tehdä. Kiitos, että sä näet, Herra. Muistat ja autat ja siunaa Petteriä, Herra, niin että hänkin pääsee, Herra, oikein siihen uskoon sisälle, Jeesus. Kiitos, Herra, että sä pidät hänestä huolen, Herra Jeesus. Ja siunaa näitä Ernon ystäviä, Herra, sitä Maria ja muitakin, Herra, hänen ystäviä, Herra, siunaa niin, että löytävät oikein sun tykö, Jeesus. Ja kiitos, saadaan vielä muistaa sen tuon Matin tyttöjä, Herra, ja lapsia, jotka täällä on käynytkin, Herra, siunaa heitäkin ja auta nyt oikein, vaikuta, Herra, että he tulisi ainakin siihen Olavin kokoukseen nyt ennen, Herra, jo. Ja auta, Herra, että he pääsee sisään, Herra. Uudesti syntyy, siunaa, Herra. Kiitos, että sulla on, Herra, voima ja kaikki on, Herra. Loppujen lopuksi, Herra, kaikki on sun käsissä, Herra. Kunnia, kiitos ja ylistys. Kiitos, Herra, että mä saan vielä pyytää siunaus meidän Teemulle. Herra, että armahtaisit, kun hänellä on se hermosärky, Herra. Sä voisit parantaa, Herra, ilmesty sinä, Herra. Kiitos, sä olet hyvä ja pelasta, Herra. Pelasta meidän kaikkien lapset. Herra, kiitos, me saadaan odottaa sitä, että Herra, sun tahto on pelastaa. Herra, kiitos, saadaan pyytää, Herra, niin kauan, että Herra, he pelastuu. Kiitos, että saadaan luottaa sun hyvään tahtoon, Herra. Kiitos. Kunnia, kiitos. Kiitos, rakas Jeesus, että sä olet rukouksia kuuleva. Kiitos siitä, että Limmeri ei tällä kertaa kestänyt pari päivää. Se meni ohi, Herra. Kiitos siitä, että olet myös sadun rukouksiin vastannut ja annut. Herra, kiitos, että me saadaan vielä pyytää suurempia asioita. Tiedätte, kuinka me janotaan semmoista parantamisen armolaan ja ihan seurakuntaan ja monien armolaan. Kiitos siitä, että sä tulet vielä näyttämään voimasi tänä aikana tässä pimeässä maailmassa, kun mekin on sekaisin. Ja kiitos, että me saadaan muistaa Ukrainaakin tässä hetkessä. Tällä hetkellä niin tapetellaan, kun se Zelenski on täällä Suomessa. Herra, kiitos, että sä annat siihen sellaisen vastauksen, kun sopii. Kiitos, että meillä ei ole hätää tässä maailmassa, vaikka Lähi-idässä kiehuu ja Ukrainassa kiehuu ja Venäjällä ja joka paikassa. Me saadaan luottaa sinuun ja luottaa sinuun. Me saamme todellakin nostaa päämme. Ja sinä olet se meidän pää. Kiitos Jeesus siitä, että sä olet meidät pelastanut ja me saadaan tosiaan uskoa ja toivoa, että kaikki ne rukoukset, jotka me ollaan kannettu meidän
lasten puolisoiden ja kaikkien läheisten puolesta, niin sä olet ne kuullut ja sä tulet vastaamaan vielä. Niin kuin Annankin vaari, joka pelastui ihan viime hetkellä. Kiitos. Saadaan nähdä näitä pelastumisia vielä. Sun nimessä. Halleluja. Amen. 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 Kiitos, kunnia ja ylistys. Ylistys. Me saamme tänään tosiaan tulla yhden kasvoisi Jeesus. Amen. Rupean etsimään niitä, Herra, taas tänään. Kiitän Jeesus kaikesta siitä hyvästä, mitä sinä olet kaikki eteen tehnyt. Ja ennen kaikkea olet pelastuksen tielle Jeesus. Johdattanut sille kaidalle polulle Jeesus. Kaikki perille asti Jeesus. Tapahtuu maailmassa mitä vaan. Kunnia Jumalalle. Luotatte sinä vielä perille asti. Oli ilahduttavaa kuulla, että oli monia kiitosaiheita Herra seuraavassa. Niitä on aina kiva kuulla, Jeesus. Sinä olet toiminut ja vastannut rukouksiin. Halleluja. Auttanut ihmisiä heidän elämässään, läheisiä, Herra. Kunnia Jumalalle. Rukoilemme, että sinun voimasi saa vaikuttaa, että meidän kiitosaiheita kuultaisiin, Jeesus. Paljon, Jeesus, tulevaisuudessa, Herra. Meillä on elävä Jumala, joka kuulee ja näkee ja vaikuttaa, mutta oman aikataulusi ja tahtoisi mukaan. Jeesus ole. Halleluja. Siunaa Jeesus, tämä vankilan työ Jeesus. Hessu ei tänään päässyt tänne Jeesus. Hän on siinä vankilatyössä pitkään ollut mukana ja vangit ja kaikki heikommat ovat hänenkin sydämellään vahvasti Jeesus. Niin pitäisi oli Jeesuksenkin sydämellä nämä kaikki heikot terveet, haavoittuvaiset ja ihmiset, jotka olivat tämän maailman hylkimiä Jeesus. Sinä näet heidän terveet. Mutta meidänkin näkemään kaikki. Siunaa kaikkia vankeja, jotka ensi viikolla ovat siellä kokouksessa Jeesus. Siunaa kaikkia, jotka sinne lähtevät. Amen. Siunaa väkevästi. Mikaelkin lähtee sinne nyt ensimmäistä kertaa ymmärtääkseni Jeesus. Siunaa myös hänen todistuksensa ja hänen kohtaamisensa siellä. Tuo sinne oikeita ihmisiä Jeesus ja sinne heidän kokoukseen Jeesus. Siunaa myös kaikkia vartijoita ja kaikkia, jotka tekevät heidänkin kanssaan työtä ja päihdetyötä ja kaikkia mahdollista työtä. Ennen kaikkea Jeesus, että sinä tulisit kaikkien sydämeen Jeesus. Sieltä se muutos lähtee Jeesus. Sitten me rukoilemme Jeesus. Kiitä Jeesus vielä, että siunaat veljen tyttöjä Jeesus. Meille tuli ero siellä viime joulukuussa joulun alla Jeesus. Ja alkaa vähän tytöt oirehtia Jeesus on näkyvissä sitä, että he saisivat rauhan ja kaikki haavat voisivat parantua Jeesus, että ei pääsisi haavat niin sanotusti mätimään tai menemään palaksi tilalle Jeesus, vaan löytäisivät turvan ja millään löytäisivät turvan sinusta Jeesus. Saisivat sinun kanssa kulkea sitä matkaa. Ja myös, että vanhemmat ja veli ja heidän perheensä löytäisivät sinun Herra, että oikein siunaa ja armahda heille. Kiitos Jeesus. Aamen. Joo, noilla minun tyttäret, pojat ja neljät, hän siellä Norjassa on ja on muuttamassa nyt uuteen asuntoon, ne on niin näkkinäisiin hänen päädyssä. Kiitos, hän on kääntynyt sinun puoleen ja taisi hänen Herra, mutta pidä ja varjele Herra hänet sinun tielläsi Herra. Anna hänelle uskovia ystäviä, anna hänelle seurakunta yhteydessä Herra Jeesus Kristus. Kiitos itse häntä johdalta. Kunnia Jumalalle. Hän on ihan hyvä poika, mutta hän on niin kerta kaikkiaan nopea liikkeissään ja koittaa sitä auttaa itseänsä. Anna pitkämielisyyttä hänelle, kestävällisyyttä hänelle. Kunnia, kiitos ja ylistys. Herra, me rukoillaan Nurmisen Petri ja Olavi Eskolan puolesta, jotka on tulossa tänne puhujiksi. Herra, voitele sinä oikein väkevällä taivaallisella pyhän hengen voitelulla, Herra, heidän Aamen. Herra, ja anna sanoma suoraan sinun sydämeltäsi. Anna siihen sellainen voima ja auktoriteetti, että kuulijat ymmärtävät, että Herra puhuu. Ja anna sen sanan mennä oikein sydämeen, Herra. Ilmesty näissä kokouksissa väkevästi, Herra.
täällä kaivataan nähdä sinun tekoja, miten ihmisiä pelastuu ja sairaita parannetaan. Amen. Ja Herra, valtavia kiitosaiheita syntyy, Herra, totisesti sinun nimesi. Jeesus. Herra, me oikein nyt nostamme nämä veljet sinun eteesi ja pyydämme, ole väkevänä heidän kanssaan. Amen. Amen. Halleluja. Kiitos. Kunnia, kiitos. Pyytää ja odottaa, Herra, sä antaisit herätyksen ajan. Ja koko Suomen ihmiset näkemään, mikä on todellista ja mikä on sun kaiken määrä. Jeesus, armahda oikein, kun aika on sellainen, että sekin olisi nyt tuomassa ihmisiä sinun tykösi. Että ne löytäisi todellisen turvan sinussa, Jeesus. Siunaan nyt kaikkea. Tuo oli ihana, kun Erno kertoi, että joku on lähtenyt pois sieltä seurakuntayhteydessä, on palannut takaisin. Sitä mekin odotetaan, että ne meidänkin lapset ja nuoret, jotka ovat olleet seurakunnan yhteydessä ja sitten on lähtenyt ja maailmaa vienyt mennessä, nekin palaisivat takaisin. Palauta näitä uskovien kotien lapsia ja semmoisia, jotka muuten on lähtenyt, ei ole uskossa joskus ja ovat loitoneet, niin Herra, tuo heitä takaisin. Ja tuohon Olavinkin kokoukseen oikein, niin lähetä niitä, Herra, tuo semmoisia, jotka kuitenkin tietää, että ovat nuoruudessakin kuulleet hänestä ja ole varmaan hänen kokouksissakin. Johdata nyt Jeesus, että niitä tulisi tännekin, Herra, armahda ja vedäytyä. Vaikuta kunnia, kiitos. Että tulisi se kaipaus takaisin Herran yhteyteen. Kiitos, että siunaat kaikkia meidän rakkaita, tule syydettykin Herran. Palauta heidät sinun yhteyteen, jotka ei ole ollut, niin pelasta Herran. Kiitos, että siunaat. Siunaat tilaisuuden. Ja odotamme sinulta, Jeesus. Ei Olavilta, vaan sinulta, mutta sä voit Olavia käyttää. Ja oikein täyttää pyhällä henkeä ja voidella Herran hänet. Se saa ihmisissä synnintunut ja tuottaa ne uskosta osattomia tulevaisuudessa. Tämmöistä ylistys. Kiitos Herra tästä seurakunnasta. Kiitos, että olet siunannut työtä ja enentänyt niitä, jotka ovat löytäneet pelastuksen uudesti syntymisen. Oi Herra, kiitos siitä ja johdata edelleen niin, että monet voivat löytää sinut, Jeesus, tämän työn kautta. Oi Herra, siunaa sinä vanhimpia, anna heille viisautta ja taidollisuutta heidän tehtävässään. Siunaa Paulia jatkuvasti ja kiitos tästä hyvästä opetuksen sanasta, minkä jälleen saimme. Oi anna sen painoa meidän sydämiimme ja niin, että todella me voimme nähdä sen, että pyhitys lähtee sydämestä. Oi Herra Jeesus. Ja oi siunaa sinä tulevat tilaisuudet. Oi auta niin, että monet voisivat löytää sinut pelastajakseen ja vapauttajakseen. Oi Jeesus, kiitos, että sinä siunaat työtäsi tämän seurakunnan kautta. Ja Herra, saamme iloita niistä, jotka ovat löytäneet sinut pelastajakseen ja vapauttajakseen. Kiitos Jeesus. Ylistys ja kunnia. Mä haluan kiittää Herra Jeesus siitä Timon pelastuksesta. Hän on uudistunut ja olisi kiva nähdä se into puhua sinusta ja Herra. Hän etäisit nyt hänen sinun käsissä, Herra. Anna hänen opetuksensa ja esimerkiksi ja anna hänen voimaa ja ottaa se raamattu tätä ja lukea sitä. Jos on jotain, että hän haluaa kysyä. Kiitos ja ylistys ja kunnia taivaan Isä, näet nuo unsipit kansanmiehellä ja haluamme heitä siunata Jeesus. Uskomme, että sinä jotakin teet tuon kansan kohdalla, sellaista, mikä on tuon kansan hyväksi, että
evankeliumin sana saisi tuonkin kansan kuulla ja eikä siellä voisi syntyä Jumalan lapsia, Herra. Vaikuta sinä, Herra, että sä näet, Herra, että me olemme kaukaa, mutta sinä olet kaikkialla oleva, Herra. Vaikuta sinä oikein tuo kansan keskellä ja todella siunaa Nurmisen Petriä ja Harja ja sitä Kimmoista sinne Mongoliaan lähtevät. Varjele tuo matka, pidä veljet, Herra, terveenä ja ennen kaikkea anna Jumalan poika Pyhän Hengen kautta Jeesuksen voimallisesti ilmestyä. Aamen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Isä meidän, joka olet taivaassa. Päivällä kun rukoilin tuolla ulkona kulkeessani, että mikä olisi sellainen ajankohtainen rukousaihe, niin sellaisen ajatuksen toi mun mieleeni, että Stubbin puolesta pitää rukoilla. Hän on nähnyt, mitä ase saa aikaan. Ja silti hän lietsoo sotaa Eurooppaan, joka ei voi saada aikaan rauhaa. Herra, ainoa, joka voi saada rauhan aikaan Eurooppaan, on taivaan Jumala, rauhan ruhtinas, joka on lunastanut kaiken, meidän syntiuhrimme. Anna meidän hallitukselle ymmärrys ja näkökyky siitä, että sotaan lietsominen ei ole rauhantyö, vaan se on sotaan lietsominen ja sen määränpää on sota. Isä, armahda tätä maata. Meillä on pitkä raja Venäjän kanssa. Ja mihin tämä kaikki johtaa? Se on tosi paha näkymä, mikä edessä on. Armahda Herra, että nämä hallitusihmiset ympäri Euroopan ymmärtäisivät, että täytyy olla joku toinen tie. Se ainoa tie on Jeesus Kristus, Jumalan poika, syntiuhri, joka on maksanut kaiken. Rauhan ruhtinas, joka ainoastaan voi tuoda rauhan maailmaan. Sama asia koskee Gaasaa. Se hirveä tilanne, että siellä lapset, naiset, vanhukset, kaikki kuolee. Siellä on luolat täynnä ihmisiä, jotka vähät välittävät muista. Ja ne vangit, jotka sinne on viety, niistä on suurin osa jo kuollut. Herra, anna sinne sellainen taivaallinen voimalataus, että kaikki tietää, että tämä tulee Israelin Jumalalta. Herra, armahda tätä maailmaa. Käännä tämän maailman valoa kohti. Nyt kaikki menee hoippuen surmapaikalle. Armahda Isä. Käännä kasvosi tämän maailman puoleen ja anna ihmisille tahtotilaa. Vaikuta. Näytä synti synniksi. Vaikuta, että ihmiset kääntyvät elävän Jumalan puoleen. Anna meille uskoville sellainen sydän ja sellainen lataus, että ihmiset näkevät, mitä uskon elämä on. Se on iloa, rakkautta ja rauhaa. Sitä me kaivataan ja sitä me sinulta pyydän. Jeesuksen nimessä. Amen. Kiitos Herra, että saan tuoda mahdin tässä sun eteesi ja kiitän, että sä oot hänet pelastanut ja pyydän, että hän saisi täyttyä Pyhällä Hengellä ja kulkea uskon askeleissa eteenpäin. Sä opetat häntä, Herra. Ja pyydän, Herra, myös, että sä näytät hänelle sen seurakuntayhteyden, mihin hän saa liittyä ja mennä kasteelle, Herra. Ja jotenkin, Herra, tässä on tämä kielimuuri, niin johdeta, Herra, hänelle sellainen, että hän pääsee eteenpäin uskossa, Herra. Ja pyydän, että siunaat hänen vaimoaan myös, että hänkin saisi kohdata Jeesus sinua. Herra, me pyydetään sun siunaustas myös lähimmälle, Herra. Sinä hänet tiedät ja minkä asioiden kanssa hän taistelee. Anna hänen nyt oikein kuulla sun äänesi. Että hän ihan selvästi saa kuulla sun äänesi. Sun tahto saa tapahtua hänen elämässä. Joka osa-alue. Kiitos Jeesus.
Herra, sitten tuli mieleen se Tuukan äitikin, siunaa häntä ja pelasta häntä. Anna hänelle oikein väkevä etsikkoaika. Ja kiitos Herra, että nuoria saadaan siunata ja pyytää tosiaan. Että moni sieltä voisi tulla uskoa. Ja moni voi jo uskoa, mutta ne tunnustavat uskoa. Kiitos. Sinä Pekka ja Esa ja Erno ja kaikki näistä viisautta. Sinulta näiden nuorten kanssa Joo, Jeesus, rukoillaan kaikkien sellaisten puolesta, jotka on vähän niin kuin sivuraiteella tällä hetkellä. Muutamia on tässä meidänkin seurakuntalaisia, jotka Herra kallis, nyt on vähän niin kuin, ettei niitä juuri näy, niin Jeesus erikoisesti puhuu heille ja vahvistaa heitä. Ja kaikki muutkin, Herra, koko seurakunta ja myös ne, jotka täällä muuten käy, Herra, niin Jeesus tavallaan on niin kuin työn piirissä kuitenkin. Jeesus, niin me rukoillaan, että kaikki me pysyisimme täysin vahvoina siinä, mikä on Jumalan tahto. Herra, se on kuitenkin sitten se kaiken A ja O ja siunauksen ovi. Herra, me tiedämme, että jos me kuljemme sinun tahdossasi, me kuljemme siunauksen tietä. Kiitos ja ylistys ja kunnia sinulle, Herra Jeesus. Ja todella niin kuin ainakin itse kokenut tuo, mitä puhuinkin, että Herra, että sä vahvistaisit sydämiämme pyhyydessä. Herra, niin se on jotenkin niin suuri asia, Herra. Ja Jeesus, mä pyydän omalle kohdalle siihen apua ja armoa. Herra, ja vaikka mä oon ollut uskossa tämän yli 50 vuotta, niin työ on vielä kesken. Ja Herra, en suinkaan ole saavuttanut täydellisyyttä eikä lähelläkään. Jeesus, armahda, Herra, että pääsis syvemmälle ja suurempaan voimaan. Herra, ja suurempaan pyhyyteen. Herra kallis, kiitetty olkoon nimesi, ja Herra, että todella sä annat voiman voittelua, Herra, sanajulistukseenkin, Jeesus. Jeesus, en mä kiellä, etteikö sitä jossain määrin ole ollut, mutta tiedän, että voisi olla vielä paljon enemmän. Herra, kiitetty olkoon sinun nimesi, ja en itseni tähden sitä pyydä. Sanajulistus on palvelua. Sillä palvellaan niitä, jotka kuulevat. Herra kallis, niin niiden tähden, jotka kuulevat. Niin auta, Herra, että voisi olla väkevä voitelu kaiken aikaa, Jeesus. Herra, sitäkin rukoilen, kun vihollisen juonet ei ole meille salassa. Niin kuin Paavalikin sanoo, niin se ykkösjuoni on aina se, että saada seurakunnassa aikaan riitaa. Niin Herra, siellä Daavidkin sanoi, että sä pelastat minut kansani riidoista. Niin pelasta meidätkin, ettei mikään riita pääse tuosta ovesta sisälle. Jeesus, vaan rakkaus vallitsisi, Herra, ja että me ymmärtäisimme toinen toistemme heikkouksiakin. Herra, kun sanakin sanoo, että meillä ei ole semmoinen ylimmäinen pappi, joka ei voisi sääliä meidän heikkouksia. Ja Herra, jos sinäkin voit, niin kai meidänkin pitäisi. Kiitos, Herra. Tiedät kaikki. Herra, Jeesus, kallis. Meidät epätäydelliset, Herra. Mutta kuitenkin sinun ristin työlläsi täydellisiksi tehdyt Isän edessä. Halleluja, kiitetty olkoon nimesi. Herra, sä olet suuri, väkevä ja voimallinen. En tiedä minkä tähden, mutta mä siunaan noita veljiä tuossa toisessa penkkirivissä. Herra kallis. Shalamania fes, shalamania lavania feenudeka fes, shalamania. Herra, Mikkalia ja Markusta, sillä Herra, sinun kutsusi on langennut heidän yllensä, Herra. Jeesus. Ja sinä vielä tulet, Herra, olet valjastamaan heidät Jumalan valtakunnan työhön. Halleluja, kiitetty olkoon sinun nimesi.
Herra, auta, ettei mikään häiritsisi sitä polkua, mikä siihen johtaa. Sillä on aika olla koulutuksessa, kun Jumala kouluttaa. Ja on aika lähteä ja on aika palvella. Halleluja. Kaikella on oma aika. Kiitetty olkoon nimesi. Siunaa veljet tänä päivänä. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Ylistys sinulle. Jospa laulettaisiin. Otetaanpa 189. Ristin tietä näin kuljen kotiin päin. Sitten vielä muistutan, että nämä on nämä laput nyt sitten täällä, jos joku haluaa näitä jakaa. Se on vielä yksi. Ja vielä siitä, että tosiaan ensi sunnuntaina, jos haluat osallistua siihen Mongolian keräykseen, niin pidä se mielessä, kun meillä ei ole mitään tällaisia sähköisiä verkkiä kerätä rahaa, niin tarvitaan suorittaa paperikeräystä. Kuljen kotiin päin, se suora on valon tie. Jos mä harhailen, tieltä poiketen, Isän luo ei mun matkani tie. Tie Golgatan kotiin vie. Tie Golgatan kotiin vie. Kotimatkallai mulla on vahvuus ain. Tie Golgatan kotiin vie. Veren tietä näin kuljen eteenpäin. Sen tie oli Jeesuksen. Sillä tiellä valkoisakseni saan lunastettujen autuuden. Tie Golgatan kotiin vie. Tie Golgatan kotiin vie. Kotimatkallai mulla on vahvuus ain. Tie Golgatan kotiin vie. Kaikki jääkööt vaan, puhut riemutkin maan. En käy sitä tietä en. Katso Herrani, mua viittovi, kodin helmahan kaivaisen. Tie Golgatan kotiin vie. Tie Golgatan kotiin vie. Kotimatkallai mulla on vahvuus ain. Tie Golgatan kotiin vie. No niin, ei muuta kuin se Isä Jumalan rakkaus, Jeesuksen Kristuksen armo ja Pyhän Hengen osallisuus olkoon väkevästi meidän kanssamme loppuviikon. Amen.